huono. Ja nyt on sitten Smith läpi. Ja Smith pelaa siinä viereen Kympärille ja peli on 3-2! Sieltä tulee pallomaaliin ja... Lindqvist. Korjan Tapani nousi ylös. Nyt on paikka siitä, testää sitä palloa maaliin. Kongo ei onnistu. Mitä tekee Kotberi? Iskee irtopallon maaliin ja Jakob Kotberi. Paikka Gela. Gela lähteekö hakemaan laukausta? Ei lähde. Sieltä sitten Kotberi pienestä kulmasta ja pallo on maalissa. Kyllä Tapani aivan vapaana ja tuossa keskustassa aivan mieletön tila, jos siihen sitä palloa pelattaisiin ja sitten on tyhjä maali odottamassa tuolla vasemmalla puolella ja näin. Oi hyvä on laukaus. Kunda. Kundan keskityspallo tulee sinne maaliin edustalle. Tuleeko Forsmanilla? Forsman yrittää. Menee ohi Kotberi. Ja tekee Kotberi. Kotberi kääntää ja onpas hyvä veto sinne ihan. Suoraan kun se on ollut naaman kohdilla. No, joka tapauksessa IF tulee nyt omaan hyökkäykseen. Korkea keskitys tulee ja loistava on. On. Ihan kyllä seurataan Elmootosimin avauksia. Jotenkin hassusti ne kaikki kauniimmat ovat tulleet tän ihan samaan laitaan. Liukkonen. Kotberi. Koko ajan kääntää vasurilleen ja lähtee kokeilemaan. Tulee ja hyvä pallo tuleekin ja puskemaan päälle. Missä mies on myös esiintynyt, mutta nyt tulee jälleen Ajakon Glove. Hyvä kääntö laitaan Kotberi. Kotberi kääntää maalille ja nyt on paikka. Ja maali edustalla on Darren Smith ja siellä se on Ekenes IFK. Laitaan Heimonen. Näin nousee Eiffi hyökkäys sieltä laittaa myöten. Kotberi alueella. Kotberi pistää maali edustalle ja siellä on Darren Smith. Ohjaamassa on ollut 3 kappaletta on nähty ja nyt tullaan jälleen vauhdikkaasti nostaen Eiffi hyökkäystä. Nyt on paikka Sukundalla, mutta ei. Niin hyvä kääntö siinä keskialueella. Juoksupallo laitetaan Kotberi. Nyt pääsee Kotberi nousemaan. Tulee alueen kulmalla, päätää keskelle. Lähtee nyt nousemaan eteenpäin. Ollila, Kotberi. Liukkonen on toisella puolella, mutta siihen pelataan Ollilalle. Loistava torjunta Sorsalt. Gela antaa nopeasti tämän vapaa potkun. Hyvin menee sinne laittaan, mitä tekee Kotberi. Kotberi pistää vielä siitä eteenpäin, että haetaan paikkaa Smithille. Ei ole. Hänen jalostaan tuonne laidalle. Tilanne edelleen. Jatkuu Kotberi. Kotberi taaksepäin. Heimonen. Kotberi. Heimonen. Näppärästi siirretään pallo sinne maaliedustalle. Kohtalaisen hyvää otetta kyllä pelissä. Puolenvaihto laitaan. Se menee perille saakka. Kotberi. Kotberin keskityspallo tulee alueelle. Pallo ajautuu sinne ja liukutaan, että on pahoillainen tästä ratkaisusta. Se ei ollut sovittu. Mora nimittäin oli koko latu auki täällä oikealla laidalla. Sitten on Eiffin vuoro hyökätä. Kotberi, oi mitä! Syötön. Sieltä löytyy Joona Tapani. Jakob Kotberi. Kotberi keskittää. Palustusalueelle, kun todella hienosti pelaa Darren Smith ja KGB kaksikko. Sieltä tulee keskitys ja Darren Smith pääsee puskemaan. KGB. Kotberi. Lähtee haastamaan ja saa myös Penga siinä vastassa. Kotberi pelaa taaksepäin. Gela uudelleen Kotberi. Kotberin keskityspallo maali edustalle tulee. Nyt on paikka kääntyä siitä. Ja Suomessa. Palo on Jakob Kotberille. Ja Hiatala. Gela. Kotberi. Heimonen. Gela uudelleen. Se näkee Heimonen. Pistille. Ekström kääntää keskelle. Ekströmillä uudelleen hyvä kääntö. Ekström pääsee kääntämään. Se on niin vaikea ja tasainen sarja. Sanotaan, että Knistan oli viime kaudella vaarassa pudota, mutta katsokaa miten Knistan on tänään. Varmasti lähteä tähän peliin antamaan, kun siellä säyniä näyttää olevan jo siinä kunnossa, että odottaa vaan, että saa luvan tulla kentälle.
se ei ole kyllä pystynyt oikein paljon tekemään ja vastaavasti sitten Knistan on iskenyt kertaalleen vähän onnekkaasti ja toi Gottberg ajaa päätyä kohden, edelleen ajaa, pääsee siinä alueen kulmalle jo, kääntää ja tilanteessa siitä ei Eiffi oikein päässyt kyllä millään hyökkäämään, hakee sitten uuden vauhdin tuolta toisena laidan puolelta jälleen pitkällä keskityspallolla. Nyt on tilaa, Gottbergille pallo pelataan. Tapani, ihan näköistä peliä. Nyt sitten avauksesta lähtien kentällä enemmänkin laita puolustajana pelaa. Nyt tulee sitten hyökkäys tilanne. Kangabe keskustaa tulee. Maalivahtiosasto näin täällä ykkösessä. Heikkinen CFL kyllä täksi kaudeksi on kohtalaisen hyvin alussa. On Gottberg pistää eteenpäin. Hyvä avaus syöttöä sinne jo kärkeen. Lindfors. Avaa keskellä Gottberg kääntää eteenpäin Liukkosen, pääsee Liukkosen. Nämä viimeiset hetket ei hyödy tämän. Gottberg äsken ampui ylärimaan. Sieltä lähtee kulmaan, mutta Knistanilta puolestaan. Vaarallinen vastaan hyökkäys. Hienosti se lähtee Jirikoon. Vielä avausjaksoa jäljellä. Mainio syöttö syvään. Ei monen. Gottberg suoja ensimmäisellään keskelle. Omar Jama yrittää sille Petrista päästä saada palmästi. Sitten on tila. Sitten on hyvin tilaa ja Gottbergille pelataan tänne oikeaan laitaan. Gottberg kääntää vasemmalle jalalle ja ottaa vielä sieltä Heimosen mukaan. Heimosen keskitysehtu. Tarpeeksi hyvä tilanne maalin eteen ole. MPlle tulossa ja nyt on viimeisiä EIF:n hyökkäysmahdollisuuksia. Minuutteja ei ihan... Aikaa pelattu. Helmutta Kimmää. Matala avaus keskiympyränä. Gottberg pääsee pudottamaan pallon päästi. Tulee. Äijä. Ja seuraamaan Gottberg, joka pääsee pallon riistämään. Gottberg! Puolestaan Eetu Lindfors, Juusera Antala ja Tobias Laaksonen ovat keltaista korttia saaneet tämän kauden Suomen kupissa. Katsoa, kun nyt tulee välillä kiire Liukkosen kanssa. Gottberg syöttö taakse. Päin ei kuitenkaan löydä omiin. Adavi pääsee siihen väliin. Mutta jatkotilanteessa Gottberg tuo tilanteen jälleen katkaisee paikkaa. Mitä tekee? Frederiksen menee, mutta ei pääse laukomaan. Syöttö on sitten huono ja siihen pääsee Eiffin tilanteen. Oli menossa myöskin aika vahvasti suoraan kyllä Mehdi El Mutashimia päin, joten siitä ei välttämättä sen vaarallisempaa. Hyvä katko Gottbergilta. Gottberg tapaivaan. Emekaan ja Meli etenä vasenta laittaa pitkin, mutta